Mulla olo on nyt, josta kukaan ei nauti. Mulla päässäni on niin helvetin kova järkytauti. Minä illalla olin sitä kadun nytten tässä restaurantissa iltoo viettämässä. Rai, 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 rai. Oli pöydässä marjan meua ja potko. Oli suolaa lanoa ja sian potko. Me nautittiin monenmoista seisotusta. Vähän muutakin kuin kansalaisluottamusta. Rai, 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 rai. Mulla kiinni meni siellä räppänä. Raapusi on nyt kämpilään. Kärpäs läppänä. Me tanssittiin, valssit ja polkattiin rippeen. Sitä varten on pieliset ja myös sivut kippeen. Rai, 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 rai. Tänä aamuna elämistä tein meua pois saakeli. Niin kiirellä, että lingosta paloi laakeri. Kun eräsin mua, janotti niin kovasti, että kaivolta mun jalan ajoi vesi kelkalla vettä. Rai, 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 rai. Aamupäivällä kyttelin kylmää vettä otalla. Vähän väliä piti pistää työhä potalla. No muijakin se kyseli, että missä sitä on käännä. Kun päivä jo ees puolessa ja pottakin on täynnä. Rai, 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 rai. Tänä aamuna en oo vielä ottanut yhtään muikkua. Aika meni partaselta ostamaan suolaa muikkua. Partaselta allasta helvetin hyviä muikkuja saa. Niitä kun syömin, niin alkaa taas janottaa. Tää ei ole jälkitausta kyllä tietoa tällä hetkellä niinku pätkääkään. Hirveen jälkihenkilö saa. Katsellaan aamulla.